Vartiuksen kylässä on runsas 200 asukasta. Moniko henki näistä voisi saada työtilaisuuden Kostamuksessa? No näin suoralta kädeltä arvioiden mahdollisesti 30-40 henkeä. Sitä voisi sanoa, että mies talosta ja 2 parhaasta ja kaikkein parhaasta vielä muijakin mukaan. Nostakas käsi ylös, kenen kotiväkeä tai lähiomaisia on Kostamuksessa töissä. Näin me huomaamme, siellä on melkein kaikki. Siellä on Marjat ja Sepot ja... No Ari, onko se mukava, kun isä on viikot pois? Ei. Ei ole mukava. Mutta on hyvä, että kuitenkin hankkeessa käy. No. No, mitäs aloitetaan siellä Kostamustukikohdan vieressä tekemään näinä päivinä, Pekka? Kaivosta. Kaivosta? Ei kun tässä Suomen puolella. Partiotar. No niin, oletko käynyt vartiotyömaalla? Enpä ole. No milloinko saat mennä? Enpä tiedä. No niin, kato, siitähän tulee sinun tuleva asuntos, niin kyllä sun pitäisi kohta käydä katsomassa. Joka viikonvaihe aina käyt katsomassa, kuinka se edistyy. Rakentaminen yli rajan on ollut erityispiirteenä Suomen ja Neuvostoliiton taloudellisessa vaihdossa. Lokakuussa 1973 allekirjoitettiin Helsingissä hallitusten välinen pöytäkirja, jossa sanotaan, että tulee aloittaa käytännön neuvottelut nykyaikaisen kaivoskaupungin rakentamisesta Neuvosto-Karjalaan 40 kilometriä Suomen rajasta siellä sijaitsevan Rautamalmion hyödyntämiseksi. Maantien ja rautatien rakentaminen Kontiomäeltä rajalle ja rajalta Kostamukseen alkoi. Suomen puolella työt olivat käynnistyneet jo ennakkoonkin. Te olette molemmat polvisia vai kuinka? Niin ollaan. No eihän etunimi sentään ole sama. Kyllä. Mikäs se oli? On pelkkä Tauno ja minun nimi on Tauno Kalevi. No, ootteko sukua keskenään? No ei tiettävästi ainakaan. Miten tällainen yhteensattuma sitten? No siinä on tuossa meidän kylällä niin paljon niitä polvisia. Että se Vartiuksen kylässä? Niin. Minä ainakaan tiedäkään kyllä, että mistä kaikista ne on, että kaikki tullut siellä. Poliisia riittää. Miten te tänne tuutte työhön suksilla? Tässä on sukset takana. No suksella tultiin nyt tuosta. Tästä on tää tieaukko, on tähän asti kävelty, vaan nyt tultiin suksella tuonne ajetaan tuonne Kuusinsvaaran kohdalle, tultiin nyt autolle. Onko tää on teillä niinku sivuansiota tietysti tämä metsänkaato tätä Kostamuksen tietä varten vai? No kyllä se on niin kuin pääammatti nyt tällä kertaa ainakin, että muuta hommaa ei ole. No aiotteko seurata mukana tämän Kostamuksen kehitystä, että vielä rajan toiselle puolelle? No, se nyt riippuu tietysti siitä, jos ei tällä puolen taita on. Jos sinne sopii, niin silloin se on sinne lähettävä. On väitetty, että ei riittäisi työvoimaa tälle näin suurelle työmaalle. Mitäs Kainuun työvoimapäällikkö sanoo tähän? No meillä täällä Kainuussa ja yleensä Pohjois-Suomessahan on varsin mittavat työvoimareservit. Vaikeutena on vain se, että nämä ovat kouluttamattomia suurimmalta osalta. Mutta teillähän on kuitenkin täällä kuulemma kursseja käynnissä. Kyllä me olemme semmoisen aavistuslähdön jo tässä ottaneet pari vuotta sitten ja ryhtyneet kouluttamaan työvoimaa nimenomaan Kostamustakin silmällä pitäen. Meillä on Kajaanissa kurssikeskus, jossa on parhaimmillaan viime talvenakin ollut 600 oppilasta.
Mistäs päin sinä olet kotoisin? Kuhmosta. Ja mikä oli nimi? Esa Köllönen. No mihinkä ammattiin sinä täällä valmistut? No sitä on vaikea vähän sanoa, kun täällä on 3 on tässä koneistojen hommassa 3 niin porari ja sorvari ja jörsi. Sitten kun pitemmälle menee koulu, niin saa nähdä, että mikä tuntuu helppoimman. No et vielä osaa sanoa, että mihinkä haluaisit mieluiten. No en tiedä, tuo sorvaaja tuntuu aika mukavalta, mutta en tiedä sitä. Näyttää tämä hitsarin ammatti kiinnostavan tyttöjäkin. Montako naista täällä kurssilla on? Meitä on täällä 5 tyttöjä, että 3 on nyt täällä meidän kurssilla. 2 on tullut aikaisemmin, että he on ollut jo yli 3 kuukautta. Mistä päin te olette täältä Kainuusta? Me on Suomussalmen ihan sieltä pohjoisimmasta perukasta. Mikä tähän ammattiin teitä veti? No siellä on kova työttömyys. Mä oon ollut siivaajana ja ylösottajana TVL:n töissä. Ja nyt olin 2 vuotta työttömänä. Ja sitten näytti, että sitä ei ole työtä missään täällä Kainuussa. Kävin etelässä tuolla Orimattilassa ja Turussa katsomassa. Siellä olisi tehtaan työpaikkoja, mutta asuntoja ei ole perheelliselle. Te olette perheellinen. Kyllä, minulla on 3 lasta ja mies on invalidi. Aiotteko osallistua myöskin kostamuksen rakentamiseen? Kyllä, jos mahdollista on, niin varmasti. Käytännössä kostamushanketta hallitaan Petroskoista käsin. Onhan se Neuvosto-Karjalan aluetta. Kostamus on Neuvostoliiton ja Neuvosto-Karjalankin kannalta kaukainen ja vaikeapääsyinen, mutta Suomea lähellä. Tämä onkin lähtökohtana yhteistyöllemme, joka herättää eloon suuren maan etäisen kolkan. Täällä Petroskoissa, Karjalan autonomisen neuvostotasavallan suunnittelukomissiossa, puheenjohtaja Kusma Filatov kertoo, mikä merkitys kostamuksella tulee olemaan Karjalan elämässä. Jos katsotaan nyt Kostamuksen aluetta, niin se on nyt tässä vaiheessa erämaata. Ja kun kuluu muutama vuosi, niin siihen tulee olemaan uusi kaupunki. Ja tämä Kostamuksessa saadaan uusi Neuvosto-Karjalassa teollisuusalue. Se merkitsee sitä, että Kostamuksen alueella tulee olemaan paitsi rautamalmia ja rautarikastetta, myöskin muuta teollisuutta. Ja muun muassa elintarviketeollisuus, rakennetaan kevytteollisuus, metsäteollisuus ja puujalostusteollisuutta. Me olemme sitä mieltä, että tässä vaiheessa Kostamus on vain alkua. Sen jälkeen tulee vieläkin tulevaisuudessa ja se merkitsee, että sinne tulee suuri kaupunki. Työt Kostamuksen suunnalla rajoittuivat tähän aikaan liikenneyhteyksien rakenteluun. Maantien rakentajien tukikohta oli Vartiuksessa. Kostamusprojekti edellyttää erittäin suuritöisten liikenneyhteyksien rakentamista. Ensinnäkin Suomen puolelta on rakennettava rautatie Kontiomäestä rajalle tänne Vartiukseen ja samoin maantietä on parannettu Mieslahdesta Heinilään ja siitä tehty sitten kokonaan uutta tietä tänne rajanylityspaikalle. No, kun tämä maisema on tämmöistä korpea ja suota, niin tänne varmaan uppoo erinäinen määrä soraa. Meillä on muun muassa Sysipuron Penger, johon menee 0,5 kilometrin matkalle menee noin 240 000 kuutiota, eli noin 50 000 autonlastia. Ja vaikka sitä ajetaan 2000 kuutiota päivässä, niin 120 työpäivää jo tähänkin työhön menee. Että se on kuukausien asia tällaisen ison penkereen rakentaminen. No mitkä näistä teidän mainitsemistanne haasteista nyt ovat mielenkiintoisimpia tekniikan miehelle tällä itse kentällä? Tämä erittäin nopea aikataulu, se on se varsinainen haaste. Ja tietysti tämä rata itse, nämä valtavat massamäärät, joita tässä joudutaan siirtämään. Ja lisäksi tuo kiskotus, vajaa 100 kilometriä kiskoa pistetään paikalleen. Ennen ei ole rataa rakennettu näin nopean aikataulun mukaan.
Leningrad. Kostamuksen kaivos- ja rikastamolaitosten koneet suunnitellaan pääasiassa täkäläisessä Gibro-Ruda-instituutissa. В течение последних 2 лет наш институт проектировал технологическую часть обогатительной фабрики и фабрики комкования Костомукского ГОКа. Это будет крупнейшим горно-обогатительным предприятием с северо-запада нашей страны, и которое будет находиться в Карельской республике. Как известно, строительство этого предприятия намечается с участием финских строительных организаций, с которыми в настоящее время уже ведутся переговоры по составлению графика хода дальнейшего проектирования и строительства. В настоящее время в нашем институте занято разработкой этой проблемы порядка 30 человек. В дальнейшем это количество людей будет увеличено. Tienteko ja radan rakentaminen jatkui Kainuussa yli vaarojen ja soiden, kesät, talvet säätä säikkymättä. Sysipuron rautatiesilta, yksi 5 tällä rataosuudella, myöhäissyksyn räntätuiskussa. Korkeutta on keskikohdalla 15 metriä. Päivää, täällä on sillanrakentajat työssä näin kauheana päivänä. Ei tuo ilma ollenkaan. Maanantaina oli paljon huonompi ilma ja tiistaina. Te ette pahasti rokulia pääse pitämään näillä työmailla. Eipä niitä ole paljon pietty. Oletteko kauan jo täällä olleet? Se oli heinäkuun 2. viikko, kun mä tulin tänne. No, silloin oli vähän toisenlaista. Eipä tänä kesänä ole paljon ollut, kun se on sateinen kesä ollut. Oletteko te paikakuntalaisia? Ei, mä oon Kokkolasta. Kokkolasta saa? Joo. Oletteko te paikakuntalaisia? Altamosta tästä ollut. No, se on tästä niin kuin pari 30 kilometriä. Joo, semmonen 40 kilometriä on. Ja mennäätte näissä hommissa pysyä vielä kauan? Se on arvoitu se, miten sattuu. Mitenkäs te tuletteko te seuraamaan tuonne myöskin rajan toiselle puolelle, kun työmaa jatkuu sinne? No, en tiedä, on niin pitkälle vielä ajatellut. Tämä silta nyt ainakin katsotaan. No mitenkäs perhe? Onko se seurannut mukana vai onko se Kokkolassa? Ei, perhe on Kokkolassa. No ja te käytte siellä sitten, että nyt joka viikonloppu sinne asti menee? No kylläpä sitä on tullut melkein käytyä joka pyhä aika. Vähän kalliiksi kai? Kaverien kanssa vuorotellen ajettu. Niin. Kertoa tuolla kylällä, että teillä on täällä paikakunnan ensimmäinen kostamustalo. Mitä se tarkoittaa? Mehän rakennettiin tämä talo siinä mielessä, että jos tämä kostamushanke toteutuisi, niin se toisi työmahdollisuutta ihan koista käsi. Olette siinä odotuksessa rakentanut tämän talon? Kyllä, kyllä. No mitäs muita vaihtoehtoja teillä oli mielessä? No se nyt on semmoinen tilanne, että jos tämä kostamushanke ei toteutuisi, niin se todennäköisesti jääpi kalamajaksi. Entäs jos koko kostamuksesta ei tulisikaan mitään? No olisi se aikamoinen isku niille toiveille, mitä kostamukseen nähden on näillä alueilla ajateltu. Siinä jonkun aikaa kyllä haukoteltaisiin kuin kala kuivalla maalla. Mutta juuri niinhän siinä kävi. Tie kostamukseen ei auennutkaan. Kalske korvessa vaimeni, taivaanranta tummui. Öljykriisi ja lama oli lyönyt Suomenkin yli. Miten saataisiin hinnoissa huomioon otetuksi kustannusten jatkuva nousu? Tämä oli kantona neuvotteluissa suomalaisten urakoitsijain ja naapurimiesten kesken. Sillä välin työttömyys Kainuussa kasvoi 20%. Kostamushanke oli loihdittu liikkeelle korkean tason keskusteluissa. Niitä tarvittiin jatkuvasti. Presidentti Kekkonen seurueineen kalasteli Kostamuksen alueella syksyllä 1974 isäntänään pääministeri Kasiikin. Toukokuussa 1977 presidentit Kekkonen ja Brezhnev allekirjoittivat Moskovassa pitkän aikavälin yhteistyösopimuksen, johon myös Kostamus liittyy. Asiat alkoivat nyt valjeta. 13 johtavan rakennusyrityksen muodostama Finstroy solmi vastaavat urakkasopimukset. Miltei heti lähtivät työt Kostamuksessa alkuun.
Seuraavana vuonna, syyskuussa 1978, suomalaiset ja neuvostoliittolaiset rakentajat, viimeksi mainitut perheineen, seurasivat, miten molempien maiden korkeat edustajat muurailivat Kostamuksen suurimman rakennuksen Rikastamon peruskiveä. Verta kiellon päätä. Kostamusurakka on kaikkien aikojen suurin yksittäinen vientikauppamme, arvoltaan noin 2700 miljoonaa markkaa. Se on suurelta osin suomalaisen työn ja ammattitaidon vientiä, mutta tuo tavaratilauksia kautta maan Kainuuseen eniten. Valtion K-takuu turvaa yksityisten edut inflaatiolta. Neuvostoliittolainen tilaaja suorittaa maksut kunkin vaiheen valmistuttua. Какую часть и какие работы выполняет советская сторона в строительстве Костамукса и ГОКа? Необходимо сказать, что строительству комбината, строительству основных объектов комбината предшествовала большая подготовительная работа. Значит, нам необходимо было выполнить большие работы по внешним объектам. Это по линии связи протяженностью 360 километров, линии электропередач протяженностью 230 километров, подъездные автомобильные и железные дороги. Вот эту часть выполняли советские специалисты. Ну и сегодня мы строим в первой очередь комбината, которая сегодня строится, выполняется строительная часть финскими специалистами. Ja mahtavia rakennuksia tänne nouseekin. Rikastamosta mahtuisi vain puolet Helsingin Senaatin torille. Alueella, jolla suomalaiset työskentelevät, kaupunki näkyy lounaisnurkassa Kontokkijärven tuntumassa 10 kilometrin päässä teollisuusalueelta. Suomalaiset rakentavat 40 monikerroksista asuintaloa, koulun, kulttuuritalon, ostoskeskuksen ynnä muuta, yhteensä 1 miljoona kuutiometriä. Teollisuuslaitoksia tulee 3,3 miljoonaa kuutiota. Kostamuksen rakennusten tilavuus vastaa 40 vanhaa eduskuntataloa. Louhoksella neuvostoliittolaiset kuorivat maata Malmion päältä. Tästähän tulee avolouhos, suuri ja syvä kuoppa. Malmi viedään murskaamoihin, rikastamoon ja pelletointilaitokseen, jossa pölyksi jauhetusta rikasteesta pahdetaan kuohkeita rakeita, pellettejä. Tässä muodossa Kostamuksen rauta lähtee maailmalle. Сколько руды, ее качество и на сколько лет ее хватит? Ну, чтобы ответить на этот вопрос, мы строим такие подобные предприятия, строятся на 50 лет обычно, с расчетом на 50 лет. Поэтому мы уверены, что на это время у нас руды будет достаточно. Качественный состав руды, очень хорошая руда у нас. С нашей руды получается окатыши с качеством 65,5%. Ну, подобное сырье дает только одно предприятие у нас в Союзе. Это Лебединский комбинат, и будет вот второй наш Костомукский. Näillä leveysasteilla lämmöntuotanto on perustarpeita. Ensimmäisenä valmistuvia teollisuuslaitoksia onkin kattilalaitos, joka tulee palvelemaan kaupungin ja teollisuusalueen lämpökeskuksena. Jos keskityttäisiin tässä ensin alkuun näihin yleisiin kysymyksiin. Herra Antsikov lupasi, että saamme tässä tilaisuudessa kattilaitoksen ja poltto- ja voiteluainevaraston uudet aikataulut. Kun toinen rakentaa seinät ja toinen sijoittaa niiden sisään koneet ja kattilat, riittää neuvottelemista joka viikoksi, kertoo teollisuusalueen suomalainen rakennuspäällikkö insinööri Lasse Alanne. Jossa näitä aikamääriä on pidennetty. Tarkoitatteko nyt näitä pidennettyjä aikamääriä?
Vastapäätä istuu neuvostoliittolainen virkaveli, tuotanto-osaston päällikkö Lev Antsikov. Meidän viimeisen aikataulun mukaan, joka koskee kattilalaitosta, me eilen käsittelimme sitä keskuudessamme. Мы должны 10 сентября затопить котел ГМ-50. Сегодня. Значит, сегодня мы вам сдадим по каналам до ТК. Mehän jaoimme sen neljään alueeseen. Kostamuksen rakentajien yhteispeli sujuu nykyisin jotakuinkin tasatahtia. Alkuvaikeudet, viikkojenkin myöhästymiset on jo sivuutettu. Osapuolet ovat aika hyvin tottuneet toisiinsa. Jännittääkö tulkkina toimiminen tämmöisissä teknisissä neuvotteluissa? No ei enää oikeastaan. Alkuaikoina tietenkin jännitti, asiat olivat vieraampia ja en tuntenut myöskään näitä asianosaisiakaan niin hyvin. Kuinka monta tulkkia täällä on toiminnassa suomalaista? 16 lienee tällä hetkellä. Onko niin paljon? On. Niin kuin päällikkö on. Teillä on joka päivä tällaisia teknisiä neuvotteluja, pienempiä ja suurempia. Lähes päivittäin on. Ja sitten tulee kirjallista toimintaa lisäksi. Sitä on noin puolet työstä. No miten nämä nuoret ihmiset viihtyy täällä erämaassa? No kyllä se alkuun oli aika vaikeaa, mutta nyt on alkanut tottua ja kun ihmiset on tullut tutuiksi, niin kyllä nyt menettelee, mutta ei minä nyt moneksi vuodeksi tänne aio jäädä kuitenkaan. Rakennuselementit tulevat valmiina Suomesta, välikattoja, seiniä, ikkunoineen, portaikkoja, putkia, hanoja ja paljon muuta. Työväestä 80% on tullut Oulun läänistä, enin osa Kainuusta, mutta Uudeltamaalta saakka täällä käy töissä 150 henkeä. Mitä salaa te edustatte täällä? No, betoniraudoitushommia teen. Mistä päin olette Suomesta? Haukiputaalta. Haukiputaalta? Joo. No mikä sai tänne lähtemään ja koska? No, 77 syksyllä lokakuussa tuli ja vähäksi meni hommat Oulussa ja kylläpä se oli työn perään lähettävä. Työn perään lähettävä? Kyllä. No mitäs perhe on siellä Haukiputaalla? No, siellä ne aina viikon pärjää kerrallaan ja pyhäajaksi mennään sitten ja... No miten onko palkka täällä mainittavasti parempi kuin Suomen puolella? No, kylläpä se samaa linjaa noudattaa. Mutta sitten teillä on näitä päivärahoja, mistä on niin paljon puhuttu julkisuudessa. No vaan päivärahahomma justiin, niin sehän menee täällä elämiseen ja kulkemiseen, että... Ei ole mitään kadehtimista kenelle? Ei varmasti ole, että joka kajehtii, niin tullepi tänne, niin näkee, että ei ole mitään kajehtimista. Mitä on sieltä? Neuvostoliittolainen insinööri Natalia Jurinova tarkastaa tilaajan edustajana suomalaista betonin valua. Joo, että ei pitäisi tietenkin varmaan heti ruveta betonoimaan. Тогда я буду иметь в виду, а остальные вызову, в общем, там посмотрю. Joo, että tosiaan mä tuun sitten ja sitten jää ne muut sitten myöhemmäksi. Joo, se on selvä. Да, и вот там вот. Ja sitten tuolla vielä on pikkusen tuo raudakin, näet sä tossa noin? Наверное, это... Finnstroin betoniasemalta saadaan liki 200 kuutiometriä betonia tunnissa. Suomalaiset rakentavat asuintaloja avaimet käteen periaatteella. Tänään on luovutusvalmiina talo numero 143. Osapuolet tapaavat, tarkastus voi alkaa. Paikalle on saapunut neuvostoliittolainen tarkastusinsinööri Viktor Jonas apulaisineen. Täällä pitäisi katsoa myös julkisesti. Onko niissä mitään?
Joo, ne on siellä. Ja Finstroin edustajana taloa esittelee kaupungin rakennuspäällikkö insinööri Arttu Seppänen. Joo, myös siellä kaikki on siellä. Tässä talossa tulee asumaan Kostamuskombinaatin henkilökuntaa. Huoneistot ovat yksiöitä, kaksioita sekä 3 huoneen ja keittiön asuntoja. Huoneistoja valmistuu Kostamuksessa kaikkiaan 3000, pinta-alaltaan yhteensä 120 000 neliömetriä. Tarkastuksen jälkeen seuraa papereiden allekirjoitus ja avainten luovutus. Jätämme teille kaikki taloa koskevat avaimet, yleisavaimen, huoltomiehen avaimen sekä 3 kappaletta kunkin huoneistoavaimen. Выносим благодарность вам за хорошее качество работы. Haluamme kiittää teitä työn hyvästä laadusta. От имени жителей. Näiden asukkaiden puolesta. Говорим вам большое спасибо. Suuri kiitos. Спасибо. Vasta avattu ruokalakahvila toimii itsepalveluperiaatteella. Apuna on myös ukrainalainen tarjoilijatar. Täällä on 100 paikkaa kaupunkilaisille. Suomalaiset ja neuvostoliittolaiset rakentajat käyttävät omia työmaaruokaloitaan. Niin tästä edellisestä tapaamisesta on kulunut jo aika monta vuotta. Tässä oli välillä pitkä pysähdysaikakin. Miltä nyt tämän päivän todellisuus Kostamuksessa näyttää, no kun ajattelee silloista? Vastaako se odotuksia? Niin silloinhan oli kevättalvi vuonna 1974 ja lähdimme rakentamaan tänne synkkään korpeen. Meitä oli vain 200-300, voi sanoa pioneeria, jotka silloin aloitimme tämän työn. Ja silloin ei ollut mitään järjestyneitä oloja, niin kuin tällä hetkellä on. Se, että osattiinko silloin kuvitella se, mitä tämä tulee olemaan, niin on aika vaikea sanoa, koska tässä on elänyt tämän projektin mukana ja nähnyt sen koko ajan kehittyvän ja muuttuvan. Mikä olisi suurin muutos, minkä olette huomanneet? Se tietenkin, että tämä on muuttunut nyt aivan vilkkaaksi yhdyskunnaksi. Nyt kun tämä Kostamuksen varsinainen rakennusvaihe on kaikkein suurimmillaan, eli täällä on lähes 4000 suomalaista työntekijää ja vielä enemmän neuvostoliittolaisia. Paljonko on yhteensä väkeä? Yhteensä on siis lähemmäs 10 000, joten tämä on tällä hetkellä jo täydellinen, voi sanoa, lähes täydellinen yhteiskunta jo monine palveluineen. Ja tietenkin myös kaikki ne sääntöjä, mitä se seuraa. Silloin oltiin korvessa pioneereja, nyt ollaan jo rakentajina yhteiskunnassa. Se, miten työt on jaettu neuvostoliittolaisen tilaajan ja suomalaisten kesken, siinä on melko selvä jako. Eli että suomalaiset rakentavat ja neuvostoliittolaiset asentavat. Tämä itse pääurakka on jaettu noin 200 alaurakkaan. Ja näitä 200 urakkaa on täällä toteuttamassa noin 150 urakoitsijaa. Ja on tehty kokonaisaikataulu, jossa on ensiksi kukin urakkakohde kokonaisuutena. Ja sen jälkeen jokainen urakka on jaettu vielä lukuisiin osa-aikatauluihin. Следует сказать, что сотрудничество наше с финскими фирмами Ауфинстрой, ну и с другими, которые ведут строительство, у нас на полном взаимопонимании ведутся, на полном доверии друг к другу. Ну и во всяком случае мы вот вчера при встрече констатировали то, что сегодня вопросов, серьезных вопросов, препятствующих строительству промышленности и города нет. Ну, что мы, собственно, и констатировали. Это приятно, значит, и для нас, ну, я считаю, и для руководителей Ауфинстроя. Miltä Kostamuksen tulevaisuus näyttää suomalaisten kannalta? Meillä on vielä tätäkin rakennusvaihetta jäljellä 3 vuotta, joten ainakin 3 vuoden tulevaisuus meillä täällä on. Se, että mihin sitten sopimukset johtavat, sitä ei kukaan vielä tiedä, se riippuu maiden välisistä kauppaneuvotteluista. Mutta sen minä tiedän, että ainakin Kostamuksessa on tulevaisuutta, kun katsomme tuonne taaksemme. Tässä on lastentarha, johon näinä viikkoina tulee 300 nuorta iloista kostamuslasta.
Poikkeamme nyt iltapäivätielle Valentina ja Nikolai Sarokinin uuteen kotiin Kaivosmiehen kadulla. Molemmat ovat syntyperäisiä Karjalan venäläisiä. Расскажите, пожалуйста, о себе. Какая у вас профессия? Сам я шофер. Работал вначале на КРАЗе, сейчас перешел в карьер, на БелАЗе работаю. Я сейчас работаю секретарем исполкома Постсовета Костомукского. Как вам здесь нравится? Да мы уже здесь привыкли, акклиматизировались. Уже 5 лет. Нам не очень так тосковали по дому сильно. Лично я так нет, например. Она немножко попозднее приехала сюда. Я вначале один здесь живу. А сколько стоит эта квартира? Она дешевая у нас квартира. За все 10 рублей всего плачу. Missä tytöt on? No miten Essen-seura on kuvioissa mukana tällä Kostamuksessa? No niin kuin tästä taustalta näkyy, niin Essen-seuran toiminta Kostamuksessa näkyy erilaisten tilaisuuksien järjestämisenä työntekijöille. Parasta aikaa vietämme rakentajien kesäpäiviä tässä ja taustalla on menossa tikanheittokilpailu yhtenä osana tämän illan tapahtumia. Sen lisäksi meillä on yhteistoimintaa Neuvostoliitto Suomi-seuran kanssa, jossa erilaiset illanvietot ja kulttuuritapahtumat ovat erittäin hallitsevia. Tuleeko siis Petroskoista tulee tänne taiteilijavierailuja? Kyllä, Petroskoista saamme. Meillä on käynyt Moskovasta, Kalevala-alueelta on käynyt amatööriryhmiä ja myöskin leningradilaisia on. No vastaavasti täällä. Suomesta myöskin tietysti. On vastavuoroisesti myöskin suomalaisia taiteilijoita ja ryhmiä ja sekä amatööriryhmiä on täällä käynyt ja kaikkien näiden vierailut järjestää Suomen Neuvostoliitto-seura. Tämä urheiluhalli, niin se on aina täynnä, kun saamme tänne tämmöisen ohjelmaryhmän. Tanssin pyörteessä vilahtaa väkeä molemmista naapurimaista, eikä sekahaku yli kansallisuusrajan ole mahdoton asia. Kostamuksen neuvostoliittolaiset ovat eri puolilta laajaa maata, pääosin kuitenkin Neuvosto-Karjalasta. Sinä olet juuri näistä maisemista lähtöisin. Millainen oli lapsuutesi Kostamus? Minä olen syntynyt 7 kilometrin päässä Kostamuksen kylästä, pienessä Suojärven asutuksessa. Tämä oli tavallaan Kostamuksen lievekylä ja tällaisia pikkukyliä Kostamuksen ympärillä oli useampia. Esimerkiksi Elovaara, Kylmäsenvaara, Koivuvaara, Ahvenjärvi, Suojärvi ja muita. Varsinaisesti Kostamuksen kylässä oli ehkä noin 70 taloa, mutta näine pikkukylineen noin 100 taloa. No mihin ihmiset kaikki ovat hävinneet täältä? Sota tuhosi tämän seudun asutukset miltei täydellisesti. Polvisen vanha isäntä. Teillehän varmaan ovat tuttuja nuo maisemat tuolla rajan toisella puolella, jossa nyt työmaa on käynnissä. Kyllä. Tuossa Akonlahdessa oli iso kauppa, semmoinen varakas kauppa. Se oli varakas kylä, niin siellä käytiin kaupassa kesällä ja talvella. Kun ei ollut täällä, oli Lentirassa, oli kyllä kauppa, vaan se oli melkein samat matkat, oli Akonlahteen ja Lentira. Ja sitten sinne Akonlahteen ajettiin rahtikuormia, minä muistan velivaanani kanssa, niin me oltiin silloin Kontokkiin, kun minä Kontokissa oltiin käynniksi velivaanan kanssa, vietiin rahtikuormaa. Kuhmasta otettiin niiden Kontokin kauppiaiden jauhokuormat ja sitten vietiin Kontokkiin. No tämä tapahtui silloin Venäjän vallan aikana. Silloin, justiin silloin.
No minkälaista elämä täällä oli siihen aikaan, kun olit lapsi? No minun nähdäkseni se elämä ei ollut yhtään hullumpaa kuin nykyäänkään. Monet olivat liikkuneet laajalti maailmalla, Venäjän puolella ja hyvin paljon Suomessa. Ja sittenhän täällä oli tuollainen perinteinen ammatti, kaupankäynti Suomessa. Että nämä laukkukauppiaat, nehän liikkuivat joka vuosi. Joka kylästä kymmeniä miehiä meni siis ansiotöihin sille puolen rajaa. Ja esimerkiksi Kajaanin markkinat, niin nehän oli aivan vakio käsite täällä. Täältä oli vilkas liikenne sitten rajan ylitse. Se oli aika vilkas liikenne ihan tästä meidän akkunan kautta, niin siitähän toisinaan kulki useita kymmeniä hevosia päivässä. Vähän käsin puoleen ja toisen. Hakivat Kuhmosta ja Kajaanista, Joensuusta, Iisalmesta hakivat tavaraa ja ajoivat sitten ihan tuonne Jyskijärveen asti. Malmin junat jyskäävät lähivuosina laukkurien reittiä. Kostamuksen pelleteistä ehkä 1/3 tullaan viemään Rautaruukkiin. 400 kilometriä pitkää rataa Kostamuksesta Raaheen tulee kulkemaan keskimäärin 2 raskaasti lastattua junaa päivässä, eli 600-700 junaa vuodessa. Se olisi suurin yksittäinen kuljetus maamme rautateillä. Toinen 1/3 pelleteistä vietänee Petroskoin kautta Tserepovitsin terästehtaille. Ja ehkä viimeinenkin 1/3 kerran kulkee Suomen kautta muihin maihin. Minua kiusasi ajatus, että kaunis Kostamusjärvi, jonka rannalla satoja vuosia karjalaiset ovat asustaneet, että tästä järvestä muodostuu siis lieteallas. Niin. Ja minun ehdotukseni kiteytyy siihen, ettei sitä tehtäisi. Että tämä paikka lieteallasta varten valittaisin jostain muualta. Kostamusjärvestä alkaa 100 kilometrin pituinen Kenttijoki, joka johtaa monen luonnon kauniin ja kalarikkaan järven läpi Keski-Kuittijärveen. Kaikesta päättäen tämä aloite on vaikuttanut tuon valtavan maapadon rakentamiseen. Kostamusjärven siihen loppupäähän, mistä alkaa joki. Mikäli siis osataan olla varovaisia, niin maapadon pitäisi siis pitää se liete, joka tältä teollisuusalueelta sinne valuu. Eikö tämä tule kalliiksi ole tullut tämmöinen luonnonsuojelu näillä padoilla? Kyllähän se kallista lystiä varmasti on. Miljoonistahan siinä on kysymys, mutta kallistahan se luontokin on, että sen hyväksi kannattaa jotain tehdä, koska luonto on ikuinen. Каким будет город Костомукси? И вот сегодня мы считаем город на 35 тысяч жителей. Но учитывая то, что мы будем комплексно использовать наши месторождения, то есть использовать пустые породы, которые сегодня мы добываем попутно с рудой, мы уже определяем другое направление промышленности, то есть дальнейшее развитие города с учетом нового производства. Где-то на 60 тысяч жителей. Kostamuksen lähelle kasvaneessa Hirsikylässä majailevat geologit jatkavat edelleen malminetsintää. Tämä työ alkoi jo vuonna 1946. Uusilla menetelmillä ulotutaan syvemmälle ja lupaavampiin löytöihin. Сейчас техника стала выше, надежнее, лучше, качественнее и позволила изучить глубокие горизонты до 900 метров от поверхности земли. Запасы хорошие, большие, хватит нам несколько десятков лет полной мощности комбината. Будущее довольно-таки у нас тоже перспективы большие. Помимо Костомукши мы изучаем следующие участки близлежащие. И к концу 80-го года запасы мы должны довести до 2 миллиардов тонн. Много. Много, да. Это хватит не только нам, но и нашим детям. Это мои дочери. Родились они в Костомукше. Старшая, она скажет, как ее зовут. Младшая Тася.
Как тебя зовут, Юля? Юля. Сколько тебе лет? 6, 7. Не надо, дочка. 7, да? Ты в школу в этом году пойдешь, да? Пойду. А куда поедешь? В школу куда будешь ездить? В Контаке. Ну, они выросли здесь, растут, будут учиться, в будущем помогать нам осваивать Костомукшу и богатства наши земные.